tapaa videolla ja tota noin äänellä, ja ääntä voi kuunnella sitten erilaisista kanavista, muun muassa Apple-podcastien kautta tulevaisuudessa sitten, kun tämä päästään julkaisemaan. Mutta tota, ihan ensimmäinen asia, mitä otetaan esiin, niin on se, että sun on tullut todella mielenkiintoinen kirja ulos. Ihan oliko viime perjantaina oli varsinainen niin kuin tämä ulostulopäivä, ja julkistuskin varsinaisesti on tulossa niin kuin tavallaan julkistustilaisuus. Mutta tota, kirja minäkin olen hankkinut ja hyvän matkaa lukenut ja erittäin niin kuin kiinnostavaa verkkokauppa-asiaa. Kerro vähän taustaa. Joo, tuossa tota, paitsi tuolla autokaupan puolella on ollut tekemis verkkokaupan asioiden kanssa, niin myöskin sitten meidän perheyritysten kanssa niin ollaan toimittu verkkokauppiaan jo 10 vuotta. Ja tota, siellä niin kuin kiinnostus siihen, että mitä verkkokaupassa voi tehdä ja miten niin kuin verkkokauppa auttaa kivijalkaa, niin on koko ajan niin kuin innostanut enemmän ja enemmän kuin sitä on myös itse tehnyt. Ja tuossa tota, viime syksynä sitten niin kuin totesin, että lehdissä aika paljon oli uutisia, että tota, niin kuin hyvinkin niin kuin vanhoja ja menestyviä kannattavia kauppoja niin on sulkenut ovensa sen takia, että ei pysty tavallaan muuttamaan niin kuin toimintaansa niin, että se huomioi sitten mitä netissä tapahtuu. Ja tota, sit mä osallistuin marraskuussa Pelastakaa Redi-kilpailuun, jossa mietittiin niin kuin Redille tota, niin miten Redin haasteita voi, ja mä totesin, että mä en halua niin alkaa arvostelemaan Redin johtoa tai SRV-johtoa, vaan mä halusin luoda semmoisen mittaroinnin, missä ne mittarin luvut avaa niitä kipukohtia. Ja tuolla autokaupan puolella oli semmoinen vanha kunnon niin tapa tähän, joka oli semmoinen mystery shopping, jossa sit kivijalkaa mitattiin mystery shoppauksen kautta, ja mä ajattelin, että on piruvia, että tehdään tästä semmoinen digitaalinen mystery shopping. Ja tota, mä toin 5 kauppakeskusta siihen mukaan, jossa vertasin 4 muuta Rediin, ja sieltä löysin semmoisia kehityskohteita. Ja tota, sit kun se projekti oli valmis, mä totesin, että hei, nyt mulla on käsissä vähän muutakin kuin yksi kauppakeskusvertailu, että mulla on niinku hyvä indeksi. Ja tota, tää kaipaa kyllä nyt niinku vähän lisää pureskelua. Ja siellä indeksissä mitataan niinku ostajan muuttuvaa ostokäyttäytymistä ostopisteiden kautta. Ja sitten mä toin näitä ostopisteitä 10 kappaletta siihen mun kirjaan, ja sitten avasin näitä ostopisteitä vähän vielä lisää. Ja siinähän mulla oli yhtäkkiä, en edes itse huomannutkaan, kun mä olin luonut kirjan käsikirjoituksia, mä totesin, että tää vaan nyt pitää kirjoittaa puhtaaksi. Ja siitä se kirjoittaminen sitten lähti. Ja tota, mut haaste oli, kun mä puhun myös Amazonista paljon, ja Amazonista tulosta, niin oli se, että mun piti saada se kirja ulos nyt. Ja kaikki isot kustantamat Suomessa sanoi, että et sä saa kun 2020 sitä vasta ulos, ja mä sanoin, että se ei riitä. Et mun täytyy saada se nyt ulos, jotta mä pystyn tässä digitaalisessa distorpiossa auttamaan nyt kauppiaita, koska Amazon on just tulossa Pohjoismaihin. Ja sitten mä löysin hyvän omakustantamon, eurooppalaisen omakustantamon, mikä pystyy tähän mun aikahaasteeseen, ja nyt kirjan ulkona. Eli periaatteessa ja käytännössä prosessi oli sen puoli vuotta pikkuisen päälle ja kirja on ulkona. Puoli vuotta ja kirja on ulkona. Joo, se on aika hieno suoritus ensikirjailijalta. Kyllä. Teukko ylös. Piti mä asetin itselle tavoitteen ja en antanut hirveästi armoa siihen. Joo. Ja tota, nyt saatiin sit siinä aikataulussa kirja ulos, ja sitten saman tien sain vielä e-kirjana sen ulos, että se tuli Amazonissa ja Googlessa ja Applessa ja Elisa-kirjassa vielä ulos, että siitä tuli niinku tuplana saman tien ulos. No minkälainen vastaanotto on ollut nyt, kun se on nyt viikon verran suunnilleen ollut myynnissä? Kyllä sitä on myyty ensinnäkin ihan mukavasti, ja tota, tullut paljon palautteita, ja tota, sehän on, ei ole ihan, vaikka se on, ei ole hirveän paksu kirja, mutta se on aika niinku täyttä tavaraa, ja tota, olennaistahan siinä ei ole, että lukee sitä välttämättä kokonaan, vaan lukee niitä osa-alueita, mikä koskee sitä omaa kauppaa. Joo. Ja tärkeimmät palautteet on tullut, että sieltä on tullut nyt jo, että voi vitsit mikin kiitti, että en ole ajatellut tuota, että taidapa laittaa tämän kuntoon, niin sen parempaa palautetta mä voisi saada. Niin, totta, joo, kyllä. Ja sitten toisaalta on oikealla jäljellä siinä, että auttamalla muita, niin loppujen lopuksi saa myös itse. Että kyllä. Mä lainasin sieltä niin kuin vanhana koripalloina ja mun vanhan valmentajani Henrik Detmanin oppeja. Ja hän puhuu paljon siitä, että kuka omistaa pelin koripallossa, niin mä lainasin sieltä oikeastaan saman kaupassa, että kuka omistaa kaupan ja kuka omistaa sen kaupan kopin ottamisen. Ja siinä on hirveän paljon yhtäläisyyksiä tässä ajattelussa, ja jopa Lauri Markkanen puhuu siitä, että Lauri Markkanen on paras versio omasta itsestään ihan vastaavasti. Jokainen
verkkokauppa pitää olla paras mahdollinen versio omasta strategiasta. Ja se on oikeastaan se suurin oppi siellä se verkkokaupan johtamisessa. Toinen kaksi rakasta aihetta siellä on mitkä mulla on, että niin kiva kuin konversioista ja kohdentamista voi puhua, mutta mun mielestä vielä tärkeämpi on aito palvelu, onko kaupassa aitoa palvelua ja sitten onko kauppa 24/7 auki. Ja verkkokauppa on vähän samanlainen kuin vaikka henkilöbrändi, että jos et saa netissä sua jo olemassa, ja jos ei kauppa ole verkossa, niin ei ole olemassa, niin nykyään se menee niin, että jos ei kauppa ole 24/7 verkossa auki, niin sitä ei ole olemassa. Ja ennen kuin sen tuskasen ehkä päätöksen uskaltaa tehdä, niin se kauppa ei ole aidosti sitä verkkokauppatasoa, mitä taas kuluttajat niin kuin odottaa sen olevan. Ja se on se ehkä se niin kuin isoin kasvukysymys siellä. Ja sitä oli, niin kuin, kun olen itse käynyt pari polkua siitä samasta aiheesta läpi ja ollut myös mukana tekemässä niitä päätöksiä, sitä 24/7-päätöstä, niin käynyt sen läpi. Ja mikä helpotus sitten on, kun sen on tehnyt, niin siitä mä halusin kirjoittaa. Niin, eli käytännössä se ei riitä, että kun puhutaan, että verkkokauppa on aina auki, kun se on siellä ja voi tehdä ostoksia, vaan siellä täytyy olla myös ihminen paikalla, joka auttaa tarvittaessa. Niin, jonkinnäköinen backup, ja siitä tavallaan mä toin sen, niin kuin, sen ajattelun, että jos sulla on kivijalkakauppa, niin riitti vielä niin perinteinen management ja leadership siellä mä kutsun fiilis kertaa tekniikka, mutta sitten kun sulla on verkkokauppa ja pitäisi olla 24/7 auki, niin et se jaksa. Niin kuin pitää sitä 24/7, jos on vaan pakko käyttää kumppaneita. Ja silloin se niin kuin verkkokaupan ja digitaalisen kaupan yhtälö onkin fiilis kertaa tekniikka plus yhteistyö. Ja onko se sitten plus vai kertaa, niin sitten voidaan niin kuin olla montaa mieltä, mutta joka tapauksessa yhteistyö siellä pitää olla mukana ja kasvaa siihen. Ja se tuo taas haasteita johtamiseen ja johtamismalleihin, koska ei johdeta enää yritystä, missä kaikki on sul töissä, vaan johdetaan yritys, missä kumppaneet töissä, miten kumppanuuksia rakennetaan, miten johdetaan pätkätöitä ja niin edelleen. Eli se lavenee myös HR-puolelle se ajattelumalli ja ne haasteet, koska se jaksaminen tulee sieltä niin kuin ihmisten johtamisesta siitä ja kumppaneiden kautta johtamisesta. Ja sitten ollaankin mielenkiintoisella alueella. No, mainitsit tuon Amazonin ja se oli myös sen algoritmin pelottavana 9 kautta esillä. Ja tietenkin niin kuin suomalaista kauppaa ja suomalaisia verkkokauppoja pelottaa se ajatus, että Amazon tulee jopa kivijalkakauppaan kilpailemaan Suomeenkin, Pohjoismaihin ainakin. Ja se nyt on varmaan aika selvää, että se on tulossa. Onko sulla tietoa, että milloin? No siis tällä hetkellä Amazon satsaa tänä vuonna miljardi kruunua Ruotsin markkinoihin ja avaa 3 datakeskus Ruotsiin. Ja viikko sitten on Amazon avannut oman datacenterinsä Helsinkiin. Eli datacenterit on se ensimmäinen vaihe, että otetaan data haltuun. Joo. Logistiikka tulee vielä Saksasta. Eli siinä vaiheessa, kun logistiikka alkaa olla sitten 2 tunnin toimituksella ja liitetään vielä puheäly, eli Amazon Alexa siihen mukaan, niin silloinhan niin kuin esimerkiksi nyt voidaan laittaa Amazon Alexa päälle, niin kun Antti lähtee yökerhoon vielä tänä iltana, niin Amazon Alexa ehtii vielä tilaamaan uudet bläkät sulle kotiin ennen kuin sä oot niin kuin 10:00 Helsingissä. Joo. Ja silloin se niin kuin tavallaan se tekoäly tuleminen siihen mukaan yhdistettynä logistiikkaan, niin se on mutta mä enemmänkin puhun niin kuin kauppiaalla kielellä siitä, niin siellä täytyy huomioida, että Amazonin kiinnostaa vain niin kuin hintaparametrointi ja suositukset. Joo. Ja se on se niin kuin ensimmäinen oppi, mikä pitää siitä ymmärtää. Nyt tulee pieni, näin me joudutte ottaa pieni, kun tuo tulee tuommoinen rekka joo, niin kuin väliin. Otetaan, joo. Ihanaa. Vaikka se oli vielä kevyt kiihdytys. Se oli kevyt kiihdytys, niin pääsimme pois rekan alta. Joo, kyllä. No. Joo, ei täällä jalkoihin jää. No. Täällä saa pintakaasullakin jo lähti ihan mukavasti. No. Joo, eli se kauppias näkökulma sulla siinä kirjassa. Ja mikä sun neuvo on sitten kauppiaalle, verkkokauppiaalle ja kauppiaalle niin tässä tilanteessa? Niin kuin, jos pitäisi vaikka 3 niin prinsiippiä heittää, niin mitä nyt pitäisi tehdä?
No siis ensinnäkin kannattaa se oma strategia peilata, onko se nyt ihan ajan tasalla. Jenkes kuitenkin, niin kuin Amazon on ottanut lähes puolet vähittäiskaupasta ja siellä niin puolet kauppiaista nukkuu totaalisesti, kunnes peli oli pelattu. Ja silloin, niin kuin, et onko yleensä mukana tällä hetkellä siellä verkon puolella, pystyykö siellä aikuisten oikeasti ostamaan niitä tavaroita, toimiks logistiikat. Ja yksi semmoinen niin kuin hyvinkin akuutti on tämä maksaminen, koska se on muuttumassa. Tulee uusi pankkidirektiivi, PSD2 astuu voimaan, jolloin niin kuin syyskuun niin kuin jälkeen niin tarvitaan vahva tunnistaminen, jotta verkkokaupassa pystyy yleensä toimimaan. Ja jos ei se nyt ala ole kunnossa, niin alkaa olla kiire, koska 17. päivä syyskuun jälkeen sun verkkokauppa ei voi toimia, koska se ei ole direktiivin mukainen. Ja tämmöisiä asioita pitäisi olla niin kuin mä kutsun näitä ostopisteiksi, niin määrätyt ostopisteet pitäisikin käydä. Sitten mennään tietysti mainonnan ja markkinoinnin puolelle, niin siellä on sitten niin kuin todella aika paljon jopa ehkä vaikeita asioita on konversio ja kohdentaminen. Puhutaan siitä, että onko verkkokauppa vaan auki, että miten siellä markkinoinnin puolella pysytäänkö siellä ja haetaanko siellä systemaattisesti niin ehkä someräjähdyksiä, jolla saadaan niin kuin ihmiset suosittelemaan. Ihan samalla kuin Amazonin kiinnosti se suositteleminen, niin erittäin tärkeää on se, että miten me saadaan niin kuin sosiaalisessa mediassa ihmiset suosittelemaan sun tuotteita. Ja sitä kautta, koska sen tehokkaampaa mainontaa ei ole. Ja kivijalkakaupassa niin kuin riittää vielä perinteinen markkinointi, mainonta ja ehkä mediamiksi. Mutta sosiaalisen median markkinointi on siitä raakaa, että se pitää olla aitoa. Ja mikään ei ole sen aidompaa kuin se, että joku muu suosittelee sua. Ja siellä on yksi tämmöinen mittari kuin GA-luku, eli Google Analytics-luku, joka voidaan katsoa. Ja jos ei se ole kunnossa, niin siinä on heti suoraan yksi ostopiste, mikä kannattaa niin kuin mitata, että onko se yli 4 vai alle 4. Ja miettiä, että mistä se johtuu, jotta sitä voisi parantaa. Joo. Miten muuten saa aikaan someräjähdyksiä? No kyllä se lähtee sieltä, että kohdennetulla mainonnalla tai jollain miksillä millä saadaan sitä tehtyä, niin jos kohdennetulla mainonnalla pystytään saamaan niin kuin suositukset niin kuin liikkeelle, jolloin ihmiset alkaa ensinnäkin niin kuin tykkäämään ja sitten alkaa suosittelemaan ja alkaa jakamaan, olkoon sitten Facebookissa tai Instassa tai sitten vaikka YouTubessa, niin kyllä sitten alkaa. Et mä oon ostanut semmoisen yrityksen, joka on aika lähellä Hankoa nyt ajellaan tässä, niin tuolla Hangossa on tämä kesäkauppa, yksi hyvin mielenkiintoinen yritys, By Pias. Niin By Piasin seuraa niin Pinterestissä niin kuukaudessa niin lähestulkoon niin 3 miljoonaa seuraajaa, niin eihän se ole sattumaa, että se on levinnyt 8 eri maahan. Ja silloin se on niinku räjähtänyt ihan totaalisesti tuolla. Hieno suomalainen brändi, vaatebrändi, lähtenyt ihan nollasta. Ja sitä on niinku hauska seurata vain Piasin someräjähdyksiä, kun niitä tulee jatkuvalla syötöllä. Ja sitten loppu on historiaa. Kyllä se väkisinkin näkyy sitten siellä kaupassa. Ja se on sitä niinku tulevaisuutta. Ymmärtää sitä yhdistettynä kuitenkin siihen kivijalkaan. Että miten sitten, niin kun mä puhun digitalutuksesta, että miten se asiakas digitalutetaan sieltä verkosta sinne kivijalkaan ja miten se kopin ottaminen on niin kuin aidon kopin ottamista. Joo. Aidon kopin ottamista, se on niin kuin se niin kuin ymmärryksen haaste yhdistettynä sitten siihen 247. Joo. 247, että miten se niin kuin ratkaistaan. Niin. Siinä oli niitä ajatuksia, mitä mä halusin tuossa kirjassa niin kuin nostaa esiin. Ja sitten mä halusin myöskin kertoa hyvin yksinkertaisella kielellä, niin että kaikki ymmärtää, että ei niin kuin digikielellä tai growhacking kielellä,